Okay, in this case, we are going to talk about. You are going to hear the CEO of Pohjolan Liikenne, not listening to what common sense requires. In other words, an employee was fired with no evidence, no documentation whatsoever of the accusation that was levied against him. And I went there to intercede and discuss with the company in the presence of the employee who was unlawfully terminated. And the case was in the public media. The operator of the bus who was driving the line 67 was accused of hitting somebody, and we never saw the victim. We never saw any medical certification to prove the case. The witness who sent a message to the company to make the allegation did not cooperate in the pursuit of the truth, and the police never found this operator of the bus guilty of any wrongdoing. That was the case I pleaded before this CEO of the company, Pohjolan Liikrenne, and common sense did not ring the bell in his head. So you just take a listen yourself. And according to the latest news I have, is that the case is going to court, is going to be litigated. We know we are facing a big company, people who have influence in this country. They have the pools and they can pull the ropes left and right. But I think that this is the new dawn, and people are waking up and start knowing and claiming their rights. So just take a little listen at this wire. You know, when you live in a world where you don't have any other recourse to prove your case, you don't have any other means to prove that wrongdoing is taking place, then you find your ways to prove a case. That's the way it is. It's a crime that's being committed and perpetrated, and now the boys have learned and understood that they don't have any other recourse but to try to find evidence to prove a case and to put it on public media. And I encourage them to continue on this path, getting evidence and putting it into the public. You don't have anything to lose. Take a listen. Okei. Terve. No, mulla on teille pieni asia. Joo. Niin. Se on tää palaveri. Tässä on Alexander Vartiainen. Joo, hänen tilanne oli... Joo, jos ei haita. Joo, istuva. Joo. Muistan, toukokuun 2. päivä tai mikä se oli, en muista. Se oli tilanneesta, mistä tuli väärä tietoja medialle, että hän on lyönyt joku matkustaja tai jalkakulkija tai jotain noin. Nyt on tapahtunut. Niin, ja se tilanteen mukaan, että se tieto oli väärä, mutta kun media julkistaa aina asioita, niin kuin toi polkupyöräasia, kun tuli, että meidän kuski ajoi joku polkupyöri kiinni, ja itse asiassa se ei ollut totta, se oli vaan... No, meidän ei ihan tiedetä aina. Juu, niin, sama tilanne täällä, että hän ei ole niin lyönyt joku jalkakulkija, ja poliisin mukaan ei ole tullut mitään tietoja syyllistämään hänet. Poliisi oli jättänyt syyttä.
kärsimässä asiasta kuin ei ole olemassa. Ja hän jutteli asiaajan kanssa ja asiaajan mielestä pitäisi saada jotain ratkaisuasiasta, jopa otetaan hänet takaisin töihin tai korvata hänet. Koska mun oman mielestä ei ole mitään todistusta olemassa. Se uhri ei ole olemassa, lääkäritodistus ei ole olemassa. Ja se todistaja ei enää halua olla asia mukana. Mutta tulisi sanoa, kun poliisi sanoo, että julkisessa oli yksi juttu lehdissä, mutta kun poliisi soitti heille ja sanoi aika eri Tarina. Ei niin, koska media liioittelee asioista ja tekee asiat paissu. Ja ymmärsin, että tuntuu huonolta firman image, tai mitä se on suomeksi. Mä ymmärsin siitä imago. Mutta nyt on 6 kuukautta mennyt ja kaveri on kärsimässä asiasta. Ja hänen nimi on pilattu. Julkitettu. Missä vähän oli töissä, tuli seurauksia, että missä sä olit töissä ja mitä sä oot tehnyt ja kaikkia. Ja nyt me olemme tämän asenneessa, että mun oman mielestä pitäisi vaan lopettaa asia kaveri takaisin töihin tai tehdä jotain ratkaisua. Korvata hänet tai mitään, koska tämä ei ole tapahtunut. No se on sinun näkemys. Yes. Tässä on ollut aika päällä. Me on käynyt sinun kanssa se keskustelu tässä ja koottu niitä asioita palaset tehty ratkaisuja, jos se päätös on tehty ja se pysyy. Jos sinä haluat sen riitauttaa, niin sen riitauttaa sitten käräjille ja sen jälkeen ne todistajat tulee normiraamatulla kertomaan mitä. Se mitä me on tehty, niin se on tehty. That makes sense to you people? No evidence, no fact, you just fire somebody from the job and say this is it? Se käytiin läpi silloin, kun tässä istuttiin. Minä sanoisin, että siellä on paperi, mitä minä kerron, mutta tämän paperin mukaisesti ei irti sanottu minua. Ja poliisi todistaa, että minä ei ole syyllinen. Police even check the case. Nothing. The guy didn't do anything and you fire him. Huh? Why? Because you're a big man? Is that what it is? Niin, minun oma mielestä. Minun oma mielestä on, että jos ei ollut lääkäritodistus tai mitään, se on vähän outoa. Onko lääkärin tietona ketään mukaan? Just. Eli ei ollut olemassa. No okei, sitten. Minä en ole ollut paikalla. Niin. Se oli vähän mun oman mielestä vähän epäkohtelias, että jos ei ollut todisteista ja firma vaan päätti, se on mun mielestä liian kova. Juu, se on. Yritettiin aina sovitella. Joo. Niin. No, nyt se on sun, miten sanotaan, se on sun vuoro ampuma. Joo. Ja muista, että on tulta ja kaikki ja miten sä korjat se. He ottavat mukaan kaikki julkiset ja kaikki. Minun vuoro. Ja kuten mukana, asiaa mukana ja julkiset myös. Kyllä helposti kirjoittaa sinne uutisena, että hän paha kuulita ja antaa se potkut hänelle. Muu on kaikki kopiot siellä lehdestä. Make allegation against people with no facts, no evidence, but you make allegation. It's called a defamation of character. Is that what you do in Finland? You are bringing a shame on the country. Soitti sinne ja sanoi, tiedätkö kuka teillä on? Eli oli tietovuoto. Ei ole olemassa tänä tapaa. Niin, eli oli tietovuoto asiasta. Alright, after listening to this, watching the video, call Pasila. We know you have connections over there. Go ahead.